Kontakti Hotel 2 pohjoispuolella. Kilo 10 saapuu H3 hangaarien sottipuolelle. Alfa 2, Alfa 10, mikä sillä räjähtää? Alfa 2, Alfa 10. Voi jumalauta! Tällä on isompi pommi. Joo, se oli sehän vähän... Taas vaan. Suojeluhälytys, suojeluhälytys. No ei kai. Mitä helvettiä? Tosti joku sai sen nauhalla. Se oli se ydinpommi, mikä räjähti. Miks se ydin lavetin räjähti? Se oli kyllä hyvä, hieno efekti. Se on mitä sillä usein tehtävä. Se oli väärin. Se on loistava. Joo. Kuinka te pääsitte sinne? No Tiny kattoo vähän väärää suuntaan, sieltä Tiny kattoo ihan väärää suuntaan, niin jätket vetää ryömiä sinne.